Vain täällä, vain tänään. Improvisaatioteatteriryhmä Kolina! Sinulla on vain soutuvene. Ja minulla on Sanotko sinä, että sinä haluat ylittää tämän järven kilpaa? Rompopop! Oi ei! Tehtävämme epäonnistui! Minä elän vielä! Sinä aina puhut liikaa! Kuinka moni haluaa kuulla Celine Dionin? Titanic ei uponnutkaan! Titanic ei uponnutkaan! Mä kerron sulle tää ei oo mikään tentti! Titanic ei ollut dokumentti! Muumit! Me poltetaan nämä kaikki sängyt heti! No. Sinä olet aina ihan kiukkunen, kun olet vihainen. Otappa hieman hilloa. Ei minä tahdo! Mulla on kyynel silmässä, miksetää? On kova räppäri, vaik välillä itkettää. Mulla on kyynel silmässä, miksetää? On kova räppäri, vaik välillä itkettää. Word! Monty Kolina, kiitos paljon. Mahtavaa, nähdään kohta.